Hello. Finally, I got the clear water from the well in Summer Cottage. It was the water pump was too high, so it doesn't get any water. But now it just finally. Oh, and it's so clear. Niin iku. Tota, mä en saanut millään tota vettä tulevaa tuosta möki kaivosta. Toisaa mennä yli. Niin. Tota, no sehän oli se pumppu liian korkealla, niin se ei niinku ottanut tulille. Toki, no on siinä vähän jotain rautaa ehkä. Aika rauta pitäisi täällä. Niin, no vihdoin tulee vettä. Pääsee saunan lämmitykseen. On se mukava. It is so clean and clear water here in Finland. We can drink that. It comes from the ground water. Nice. Yes, I can warm up the sauna now. Moikka!